Isähän oli saanut amerikkalaisten autojen edustuksen, perusti autoliikkeen, autokoulun, korjaamon. Ja äitini yritti sitten minusta kuitenkin tämän verstasmiljöstä huolimatta hioa semmoista hyvin hienoa leidiä ja minut puettiin silkkiin ja samettiin ja vietiin jonkun emigranttikenraalittalle luokse tielle, että minä saisin niin kuin käsityksen siitä, miten sivistyneet ja hienosti kasvatut ihmiset käyttäytyvät. Vaikka Taideakatemian koulu vastaakin oloissamme ulkomaalaisia taidekorkeakouluja, saa se työskennellä Ateneumin kunnianarvoisissa, mutta perin ahtaissa suojissa. Koko kuvanveistoluokkaa varten on esimerkiksi käytettävissä vain yksi pieni huone. Työn ilo ja oppimisen halu korvaavat kuitenkin ulkonaiset puutteellisuudet. Taiteilija Ben Reenvalin opastuksella perehdytään kuvanveiston lakeihin, ja koulun suojista valmistuu maallemme perusteellisen koulutuksen saaneita nuoria taiteilijoita. En voi muistaa sotaa yksinomaan kauheana, hirvittävänä aikana, koska se oli sentään minun nuoruuttani. Ateneumissa oli syksyllä juhlat, johon oli kutsuttu kadetteja. Muita hieman vanhemman näköinen kadetti Otso Pietinen tuli minua hakemaan. Ja sain kuullakin nopeasti, että hän oli oikeastaan valokuvaaja. Ja nopeasti hän myös selitti, että hän haluaisi ottaa minusta kuvan. Eikä aikaakaan, kun mentiin kihloihin, ja se oli Helsingin ensimmäisen suuren pommituksen iltana. Mä pelkäsin esimerkiksi tuota rakkautta niin hirvittävästi, kun sehän on semmoinen hallitsematon voima ihmisessä nuorena tyttönä. Mä ajattelin, että Jumalan tähden, että mä joudun jonkun tämmöisen tunteen nuoriaksi. Ihmisen kanssa, jolle ei ole alkeellistakaan käsitystä minun olemuksestani. Ja uskonkin, että miehellänikään ei ollut. Hän ihastui varmasti ihan ulkonäköön ja siihen, mitä hän kuvitteli ihmisparkaa, että mä olisin ollut. Ja sai sitten tämmöisen ihmeellisen tosan. No ehkä mä nyt kuvittelen olevani liiankin erilainen ihmeellinen. Mutta ihmiset ei kerro itsestään. Ei niistä tiedä. Ja milloinka Sibelius-monumentti on valmis? Kun saan työn tehdäkseni, tulen tekemään kaikkeni, että se olisi noin 2 vuodessa valmis, mutta en luonnollisestikaan voi sitoutua aivan ehdottomaan määräaikaan. On kysytty, että mitä tarkoitan puhuessani armosta. Silloin kun sitä olen käyttänyt omalla kohdallani, olen tarkoittanut sitä, että minua on kohdannut joku määrätynlainen armo, kun olen saanut tällaiset näin yksiselitteiset lahjat omaan taiteeseeni. Ajattelen lapsuuttani ja sitä todellakin, että äitini satukirjojen sijasta usein näytti minulle maailmantaiteen mestariteoksien kuvia. Ja ehkä se italian sanakin jo pieneen mieleeni iskostui. Mä
vuonna 1967 luin Grazia-lehdestä kirjoituksen, jossa sanottiin, että 20 000 linnan rauniota sortuu maahan. Ulkomaalaiset SOS, tulkaa avuksemme. Ja kun näin tämän Rocca di Monte Cellon haaveitteni toteutuman ilta-auringon valossa, aloin vapista ja sanoin miehelle, että tuo minun on saatava. Koska minullakin tätä ikää on, niin olen ruvennut pikkusen miettimään asiaa vanhuus. Totta kai teen jonkinlaista surutyötä kaiken aikaa sen vuoksi, että tiedän, että vuodet kuluvat ja että terveys on johtuen ammatistani aika lailla järjestänyt minulle järkytyksiä. Mutta elämä on niin kovin kiinnostava.